tämmöisiä poliisia sieltä piti täydellä. No niin, sitten kuuluu. Älähtäkää teki jotain, niin mä katson millä tasolla teidän ääni on. Älä Hello. No niin, oikein hyvä äänenvoimakkuus. Joo. Sekin kuuluu. Mä en tykkää kuunnella itseäni. Pahoittelen, pientä kaikua saattoi olla havaittavissa. Joo, ei se mitään. Ootas, tässä on niin pitkä aika, että kun mä oon viimeistä pelannut, että pitää ensin saada ryhmä kanssa your online friends at your play together, otetaan tosta ja... Joo, tää on nyt päivityksen myötä muuttunut, tää ei näytä ollenkaan siltä, miltä ennen. Miksiköhän mä en voi kutsua partyyn? Pitääkö mä ensin ottaa tosta Play as Survivor? Tai aina mun kun katsoo profiilia kiraaja. Mikähän tässä on nyt? Invite puuttuu kokonaan. Katsotaan, mä katon. Joo, mulla on samainen harmaana. Mielenkiintoista. No niin. Tää meni heti säädöksi. Kato, kokeilepa tuota costume game. Pääsisikö sitä kautta, kun tää on nyt muuttunut? Katsotaan. Jotenkin silleen hassusti. Tai vai meneekö se sieltä Play as Survivor? Niin sitten sinne pystyy tulee. Toi voisi olla yksi vaihtoehto. Oh, nyt jos mä meen tota... Se laittoi mut tappajaksi, kun mä otin custom game. Mutta otetaan, jos mä otan ensin Play as Survivoria. Joo. Joo, kokeilepa siitä. Kun se on muuttunut nyt vissiin jotenkin tolleen jännästi, että niin kuin yksi palkki tavallaan tippui. Mitä tuossa äsken kuulin, niin samaa. Okei, täältä onnistuu, eli mä lähetin kiraajille kutsu. Hienoa, tää liittyminen tapahtui tosi nopeasti. Mut vielä mä en näe sun hahmoa ehkä tossa hetkellä latailee. Mut joo, joo, mä lähdin vasta menusta päin. Jees, mutta tervetuloa joo. Vaan kaikki arvon naiset ja miehen retaleet, niin kuin mulla aina tapana tähän alkuun todella. 97%. Jos tämä peli nyt ei ihan heti tästä ala, niin kyllä me nyt odotellaan, että sulla on se lataus. Kolme selviytyjä meillä on. Jos saadaan joku randomi neljäs suomalainen, niin sen voi korkeintaan nimestä päätellä, mutta saman party ei olla nyt kuttumassa ketään. Jaas, mulla on level 3 Mac Thomas, onks mulla mitään muita hahmoja täällä? Noin, nyt pitäis olla, minä olen kovasti tulossa. No aika mä sen verran ootella. Mä vaihan tohon hahmoon. Se on mun iso levelisen juoksija. Bloodweb. No, minä ajattelin, että mulla on low-leveliset hahmot, että kun... No, kyllä niin. Joo, mutta itse asiassa... Eek. Laitetaan toi. Niin seuraavaksi ne verkko... Noin. Hetkinen, mistä täältä sai laitettua ne esine? Valinnat. Oliko se tää customize? Ei. Mä en muista yhtään. Onko se loadout? Eiku tossa. Katsotaas. No niin, no mulla onkin siellä just varmaan ne kaikki. Dark Sense. Alert, Lethal ja Resilience Technician. No niin, munkin pitäis nyt olla pelissä, että saa. Mäpäs katon, että... ootas, eli tosta... Invite friend. Ja nyt lähti kutsu.
Jättebraa, moro moro Nisot, tervetuloa, sä oot ensimmäinen paikalla. Tää on meillä siellä 7 kattojaa, mutta ensimmäinen kommentti on siinä. Tuota. No niin. Oli tommon pien viive tossa liittymisessä näköjään. Joo, tuli ilmoitus, että sä oot tulossa paikan päällä. Level 20, no niin. Sä oot ehtinyt pleikallekin ihan mukavasti paukuttaa. No juu. Sulla on yhdellä hahmolla enemmän leveliä kuin muilla mun kaikilla yhteensä. No, niin. Joo, kun mulla on ihan suunnaton ahdistus, kun Nea on mun niin sanottu maini. Ja mä en ole levuttanut sitä kun vaan tasolle 10, niin... Nea Carlson, joo siinä. Niin sä oot sanoa, että on tehnyt 5 tuntia läksyjä ja lukenut kokeisiin. No sit on hyvä palkita itsensä jo striimillä tämän päivän päätteeksi. Mutta... Laatustriimin. Niin. Erittäin laadun. Laittakaapa ready. Ilmeisesti matsihaku alkaa siitä ja toivotaan, että löydettäisiin joku yksinäinen selviytyjä ja innokas tappaja. Yleensä tappajista on pulaa. Ahaa. Ai niin päin. PC-lläkö tappaja on kaikkein halutuin rooli vai? No siis sanotaan näin, että no se vähän riippuu, että itse tosiaan tässä takana, paljonkohan mulla on, mitä mä nyt valehtelisin, päälle 1000 tuntia PC-llä tätä, niin siinä niin tota, niin kun killerin lobbyssä kestää kauemmin kuin selviytyjän, että okay. Että tota, riippumatta, että pelaako soolona vai kavereiden kanssa, niin suhteellisen nopeasti pääsee peliin. No. Mutta että killerinä joutuu vähän riippuen, että mikä rankki on, niin jopa ehkä 10, maks 10 minuuttiakin odottelee. Toivotaan, että päästään peliin nopeasti, mutta en yhtään ihmettele. Mä joskus katsoin sun jonkun maraton striimin, kun sä vaan tahkosit ja tahkosit tuntikausia sitä. Nyt ainakin rupes lataamaan. Joo, näyttää ainakin connecti. Jaha. Putosit se pois. Mie en, joo, mie en päässyt mukaan. Joo, että tää nyt johtuu sitten minun tästä yhteysongelmasta, että kun mä en saanut korjattua asiaa. Natti kolmonen, harmi homma. Onnistuukohan tää nyt millään tavalla? Koetapa sillä, että yrität liittyä meidän lobbyyn tuolta ryhmän kautta, eli meet joku mun tai Kirain nimen kohdalle ja liity ryhmään. Näpäätä eka PS-nappula. Ei kun nyt tää tuli täyteen. No, ei se mitään, ei se mitään. Tuliko siinä joku herja, kun sä tipuit vain? Joo, kyllä, valitettavasti. Jaa. Se voi olla just Natti kolmonen, niin se ei. No, mutta ei se haittaa, ei haittaa. Mikäs tässä päivässä on nyt niin ärsyttävää? Itselläkin on ollut kyllä tänään rankka päivä. Mut. Ready pitää laittaa, kun me ollaan ready, mutta nämä kaksi muuta. Joo. On sulla kello käypi tuolla kyllä, tässä kohti mennä. Joo. Joo. Itse asiassa mä mietin, helpottaisikohan se, että jos mielu on lobbyyn ja työtuutta sinne. Sitä voisi yrittää, ja nyt itse asiassa joku lähti täältä pois. Joo. No, hemmetti. Ootas, mietin, jos mie pääsen. Siihen pitäisi olla joku liityistunto. No ei, nyt taas joku vei sen neljännen paikan täältä. Mutta jostain syystä nämä kaksi muuta ei halua laittaa valmistilaa. Level 50 on toi. No nyt on kaikki ready paitsi tappaja. Ja tosiaan ne, jotka odotti striimiä alkavaksi 7, niin oli aivan tuore päivitys Stranger Things, jos tiedät sen TV-sarjan, niin on kuulemma tämän kauden uusi teema. Ja
aivan tuoreilla asetuksilla ja kuvioilla päästään pelaamaan. Toivon mukaan päästään. Teemme koko ilta ihan jökkimiseen. Nyt 5 sekuntia. No niin, totta kai nyt se 50-levelinen häipä pois. Mut peli alkaa, mitä ihmettä? Ei kun ei. Aika taas tulla täyteen. No, päästään peliin nyt joka tapauksessa. Laura voi sieltä kommentoida reaaliaikaisesti katsojien kanssa. Joo. Huutaa ohjeita. Joo. Niin hyvä tälleen täällä, että itse en ole edes pelissä, niin täällä sitten huuella, että teidän pitää tehdä sitä tai tehdä tätä. Ja pieni viive vielä siinä. Niin. Joo. Noin, mutta tota... Ja Sodilla on pitkät koevalmistautumiset, mutta se on parempi opetella vähän kerrallaan, että 6 tuntia yhteen putkeen vaan pistää aivot jumiin, ja jos se on tapahtunut just ennen tenttiä, se on aina hirveän tehokas. Joo. No sekin vähän riippuu oppimistavasta, että itselle ei kyllä tuommoinen oppimistyyli sovi. Ja nyt muuten kun semmoinen vinkki, että mitä itse nyt leikalla pelannut, niin huomannut, että paljon on possua liikenteessä, jolla on semmoinen tyyli, että kun laittaa kaverin koukku ja se menee kyykyssä vähän matkan päähän, niin silloin jos killer kämppää, niin ei kannata ottaa riskiä ja mennä ottaa pois. Yleensä siinä kohtaa, jos koukusolija näkee, että killeri kämppää, niin tota se yrittää antaa niin paljon aikaa kuin vaan mahdollista. Okay. Että sitten vaan. Ja mitä itse niin kuin Steamin versio on huomannut, että tässä saa hyvin russattua 2 generaattoria ennen kuin killeri löytää ketään. Okay. Mä otan vähän nyt tietoa. Älykkönen on muuten juoksu pohjassa. Sen... Meni vähän aikaa löytäessä. Ja ootas, mistä tää menee kyykkyyn? Tosta, ylänappi. Joo, L2. No, mä rupeen työstää tätä geneä. Ja heti mokasin. Se saattaa nyt tulla tänne pohjoiseunalle, missä mä oon. Mä löysin yhden, mä rupeen kanssa. Mitä nappetissa pitää painaa, kun se tulee tuon? L1. Heti kun kuulet semmosen niin kajahtavan äänen, niin L1 sitten siinä alueella. Joo, no, feilasin, mä lähden karkuun. Toi voi pahimmillaan aiheuttaa sen, että tappaja ryntäilee paikasta toiseen, kun se näkee ääniefektejä. Hei, onko se tossa? Onhan se. Punainen valo näkyy ja ääni kuuluu. Kyllä se perkele näki mut, mutta löi ohi. Mä näin, että mä oon tossa. Musta kaapu. Perkele. Ja toi on sitten semmonen kyylä, että se kun kyylää tarpeeksi kauan ilman, että sitä huomataan, niin se vetää 1:llä maihin. Just. Oi vitsit. Feilasin uuden. Mä lähden pois, että hei. Ei ollut mitään siellä teit. No en mä hallitse, mulla on sensit aivan perseellä ja... Sä käytit godlike palletin. Mitä godlike pallet? Toi on pelin paras palletti, sitä ei saa käyttää. No mä tommosista tiedän. Oi, kaava. Noi 2 muuta muuten itlaa, et helkkarin kiva. Tai sitten ne korjaa just geneä siellä, mutta... 1 generaattori korjatti äsken. Okei. Okay. Juu, oliko se 4 se straggali? Mä en muista. X muistini mukaan. Sitten valmiina näpyttämään sitä. No näkyy nyt se löi jotain bukastia siinä. Joo, mä oon tällä yhden kanssa täällä toisessa päässä kenttä. Se mun käy koukusta koettaa sua. 3. mennyt. Pitää pistää vipinää töppösi. Ja tosiaan täältä Junnu lähettelee pojille terkku. Kiitos kovasti. Me ollaan tulossa sinne Ellulla.
Nyt puolivälissä. Ja pahoittelut näistä naputusäänistä, näitä piisaa silloin kun mä oon koukussa. Tattis. Oliks kukaan loukkaantunut? Muu paitsi minä ja tuolla joku roikkuu koukussa. Onko se kellarissa? Se on alhaalla kellarissa, piru viekö. Ei, pystyinkö mä hiilaamaan sen? Pystyt. Varo, tulee tappaja, ääni kuuluu. Ja sun pitää niitä skillcheckejä hoitaa myös siinä parantaessa. En onnistunut väistää se. Oi apu. Olisiko se tähän samaan koukkuun takaa? Joo, todennäköisesti sä oot hyvässä paikassa. Mutta mä ehkä kuolen. Se on suoraan, koska se ehti mennä toiseen vaiheeseen, kun te nostitte mut alas. Joo, jos menee rämpytykseen, niin sitten menee suoraan taivaaseen. Okay. Mä jään tähän spektaamaan, mä katon kiroihia. Tästä nyt pitää vaikka sen varoa, ettei tästä pelistä poistu. Eli 4 spectatorista noin, ja nyt kuvassa on kirai, jes. Tää on tämän pelin hyvä... Tää on pelin hyvä puoli tässä vaiheessa, kun itse tulee noutaja. Tää oli käynnissä. Taas se sai jonkun kiinni. Mut siis mitä ominaisuuksia tällä Scream-elokuvan pahiksella on? Siis se niinku niin sanotusti stalkkaa, eli se pystyy, ja sit se on ainoa killer, kuka voi mennä kyk. Aika paha, se pystyy väijymään. Moro, Ruusumari. Tässä vei tonne kellariin to. Tähän mä nyt tässä tekin. Joo, ja terve, Ruusumari, vaan pitkästä aikaa. Kiva olla täällä. Mut siis joo, Ghostface, niin siinä on, että se stalkkaa, niin se on äänetön, että siitä ei kuulu niin sanotusti mitään ääntä. Ja sen pitää stalkata tietty aika, niin sitten se siellä pystyy niin kuin lyömään ykkösellä maihin tietyn aikaa. Ja sitten se pystyy kuikkiin niin kuin tyyliin niin kuin kivien niin kuin sivusta silleen jännästi. Hyvä semmoinen yritys. Se oli ihan millin päässä, että olisi tullut se great skill check, eli sillä saa muistaakseni 3 sekunnin säästö, kun osuu kohdilleen. Normaali on ja enemmän pojoja. Ja enemmän pojoja. Sun pitäisi mennä kyllä nyt kaveria auttaa. Mie vähän epäilen, että tämä meidän randomi vaan pyörii jossain nurkassa ja odottaa, että kaikki kuolee. Sillä ei ole muuten paljon. Ei kun on sillä vielä 3. Joo, no, mutta että se kuolee, jos se menee toisen kerran koukkuun. Mutta... Sieltähän se tuli. Onks sulla... Se meni sen toisen kimppuun. Ei se mun perässä. Tää on pirun tarkka osuma, ainakaan mua ei se huitas kuin kerran ohi. Joo, ja semmonen pro-tipsi, minkä jokaisessa EPD How to Play -osiossa, niin katsokaa taakse. Jos ette katso taakse, niin ootte ruumiit. Totta. Täälläkin veivät tän tattia nyt siihen malliin. Mä melkein tässä tilanteessa niin just attempt escape, mutta se on siinä vieressä. Ei onnistunut. Juolahti muuten mieleen, mä en pysty Kirai sinua varmaan tiedäkö kutsumaan, kun tää on mun kaverilistalla. Ryhmä. Ai niin, mä pystyn varmaan liittyä sitten Tonin kautta. Tehän niin. Hei, tuut sä auttaa. Ihan viime hetkellä. Onks täällä vain yksi ulos, eli tältä? Ei oo kellariin koskaan muuta kuin yksi. Kellari. Se varmaan odottaa siinä ulkona. Kerää maksimipisteet. Onks sulla muuten kirjaa noin invertit oikein päin, kun sulla välillä nousee toi? Ei oo.
Ei löytänyt. Kato. Nyt se huomasi. Okei. Tämä meni nyt pikkasen ristiin, kun mä reagoin näihin tapahtumiin reaaliajassa. Ja... Joo, ei haittaa, ei haittaa. Kerrankin näin päin, kun yleensä sulla on se viive. Se heitti mut vaan tähän. Noin niin se. Ei se halua tutkia paikat. Se tietää, että se on täällä. Nyt mä saan vaihdettua. Onks sulla... Ylös ja alas. Mä menin tuosta oikeeta tattia napautti, niin se vaihtin. Ora. Vähän hirvaata itteni. Onks sulla... Sä et pysty katoa itteäs 90% suurin piirtein, että kaveria tarvitaan apua. Ellei sulla joku perkki, millä sä voit nostaa. Ei oo. Unbreakable on semmonen, että sillä pääsee ylös ja sitten toi... No Mitter. Alright. Mä en tätä koskaan pelannut niin paljon, olisiko mulla viides kykypuu enimmillään avattu, että sieltä rupes tulemaan jotain violettia tavaraa ja yleensä mä ne hukkasin saman tien, kun ne oli kertakäyttöisiä. Joo, ne on kertakäyttöisiä, ellei pääse niiden kanssa ulos. Vähän näyttää pahalta nyt. Tämä on kaiken lisäksi loukkaantunut tää. Mites onks tossa nyt, kun näkyy toi veripalkki, niin voiks niinku vuotaa kuiviin sen? Kyllä. Joo. Et sit kun palkki menee, niin kuolee. Muistaakseni tappaa? Että sano vaan. Kannattaa kyllä ryömiä johonkin päin, että se tietysti... Että... Mä en tiedä miten pleikalla, mutta tuolla Steamissa on ainakin semmonen saavutus, että ryömii. Niin sanotusti hatsiin, joka on semmoinen niin sanottu pakoluukku. Eli se on niin kuin tyyliin just siinä kohtaa, jos sä jäät viimeiseksi, niin se hätäluukku aukeaa. Tai sitten sinne voi mennä avaimen kanssa. Joo, mä oon kerran päässyt pakoon sieltä hatsin kautta. Mm. Siinä se meni. Mutta että... Nyt se löysi. Se varmaan nyt vie, kun on sen verran tätä mittaria kulunut, että... Leikkii kuin kissa hiirellä. Kohta pakko. Niin nyt sä pääsit ylös. Joist jämäyttänyt sitä sillä... Joo, se vissii... Aha. Haluaa pisteitä niin, tai... Niin, sä osit saanut... rikosta ja sit se oottaa, että sä viet sen tän... Et sä viet killerin sen tyypin luo. Yksi generaattori korjattu. Joskus näkee niin sanottuja armollisia killereitä, että jos sä oot pelannut hyvin, niin ne tavallaan palkitsee, sit kantaa sut vaikka sen hatsin luokse ja antaa paeta. Joo, harvassa ja sit toinen, että on näitä farmaajia, että itse törmäsin tämmöiseen farmaamaan Mike Myersiin päivä, ja se oli hämmentävä. Että itse on vähän sitä mieltä, että siis eräällä lailla vastoin sääntöjähän semmoinen selkeä farmaus on, ja sitten itse en koskaan luota killeri, että sehän saattaa näyttää, että hei, varmataan, ja sittenhän siinä ei kukaan pelaa tosissaan, ja sitten kun on kaikki generaattorit tehty, ja sitten kun on killereillä olemassa tämmönen perkki nimeltä Noed, joka antaa nopeutta plus, että se voi lyödä maahan niin kuin ykkösellä. Normaalisti tarvii sen kaksi. R1 on palletti. Se varmaan haluaa pisteitä, että sä laitat palletin alas, nyt se menee rikkomaan. Joo, siitä saa pisteitä kyllä jo. No, siinä se ja kahta. Onko tämä Heal Self kaikilla vai siihen tarvii olla lääkelaukku tai vastaava mukana? Tämä Self Care on Morelin oma perkki. Ok, kaksi kreittiä peräkkäin, hienoa. Hikoan käät, striimistä tähän. Exposed, eli mitäs toi nyt meinaa?
se tarkoittaa, että on one shotti. Kato. Että ykkösellä. Se stalkkaa sinua jossain nurkan takaa. Jäi rikkoma. Hyvä, kun nuo äänet kuuluu silti kaverin pelistä. Mutta hetkinen, missä se nyt on? Se on edelleen haavoittunut. No mistä ihmeestä se tulee? Mutta eikö noissa ole jonkunlainen maksimi näissä jutuissa? Niin kuin esimerkiksi toi bold-pisteet, jotka kertyy vaikka selviytyjälle, niin tietyllä suorituksella joo. ei voi saada kuin tietyn maksimimäärän per peli. Joo, joo, jokaiseen kategoria 8 tonni on maksimi, niin onko se jotain 32 tonni on maksimi? Okay. Musta tuntuu, että se antaa mun taas niinku nousta eloon tästä. Jee, sieltä tuli kovat killer graspit ja tuliko vielä stunikin 1000 pinnaa, aika kova. Mitä saaks siitä niin paljon? Tuli näköjään, ellei ne on boostannut sitä. Mä muistan, että se on ihan noin kova olisi ollut. Joo, en mie oo muista, että Killers-tunnissa saa noin paljon. Mutta että sen mietin. Sitten on varmaan nostettu, kun on noita toteemeja, niin niitä rikkomallakin saa pojoja, niin niitä pojoja nostettiin tässä vähän aikaa sitten. Niiden toteemien merkitystä mä en ole. Ilmeisesti ne jollain tavalla niin kuin puhdistaa vaikka jotain killerin käytössä olevia juttuja. Sä tiedät paremmin. Joo, joo, että jos killeri käyttää niin sanottuja hexperkkejä, niin niiden voima on toteemissa. Ja siinä kohtaa, kun toteemi rikotaan, niin sitten se perkki ei enää toimi. Alright. Että se vähän riippuu juurikin, että mitä käyttää. Ja sitten nämä tämmöiset toteemit tunnistaa siitä, että niissä on palavat kynttilät. No, toi on hyvä huomio. Mä en ole koskaan sitä ajatellut. Jääkö se ole tapako? Siinä on se, että jos on niin sanottu tyhjä toteemi, eli semmoinen toteemi, mikä ei pala, niin sitten kun on olemassa semmoisia heksejä, jotka aktivoituu pelin aikana, ne ei aktivoidu, jos se toteemi on jo rikottu, missä sen pitäisi aktivoitua. Se tapahtuu täysin randomisti. Toikin on uutta tietoa. Hyvä kuva. Tämä on kiusaamaton. Tästä tulee pitkä peli, mutta... No joo. Missä tämä toinen? Voisi niitä generaattoreita kertoa sillä aikaa, kun kiusaa. Niinpä, ihan kuin ne olisi kavereita kesken. Sekin on mahdollista. No siinähän kun generaattori on, me tekee sitä. Ettei sitä jut. Tästä tuo toinen kuolis näistä luukkoa se. Lisot lähettää meille mä en ole paljon. Ihan varma, että se luukku ei vissiin näy vielä, että hätsi ei näy vielä, että... Ei se ole yhdellä pelällä vissiin vaan. No niin, mä saan hiilattua. Eikö se luukku on joka tapauksessa olemassa, mutta sen pitää vaan avaimella avata, jos se et ole viimeisenä hengissä? Joo, mutta se ilmestyy. Ennen se oli niin, että pitää olla suhteessa elonjääneisiin tehtynä 2 generaattoria, mutta se on muuttunut niin, että pitää olla joko viimeinen tai sitten kaikki generaattorit pitää olla tehty, niin se ilmestyy. Mutta että avaimella pääsee ja tyyli 3 maksimissaan voi mennä yhdellä kertaa siitä luukusta. Mutta ainakin pleikkarilla oli semmoinen trofi, että kaikkien pitäisi pelastua luukun kautta, niin... En mä tiedä, miten se on mahdollista toteuttaa. Joo, no mie en ole ihan varma, mutta ainakin tuon Steamin puolella, niin se on niin, että yhden pitää olla joko kuollut tai päässyt pihalle ennen kuin hätsi ilmestyy ja siitä pääsee. No sitten. Oi, oi. Kummalta puolta sieltä. Tuossa kohtaa voisi olla jo silleen, että please kill me. Siellä se pyörii sun vasemmalla puolella.
isot lähettää meille ilmeisesti näin jotain. Onneksi on paksu puu. Joo. Musta tuntuu, että tää nyt leikkii tai jotain. Joku taas reveal. Joku reveal, en tiedä mikä toi on. Joo, se kato, sä rikot sen stalkin niin sanotusti. Ha. Eli sä näet sen, mutta se ei näe sua, niin sä rikot tavallaan sen stalkin sinne. Ai jää. Mä oon nyt pettynyt, kun ei oo tullu vielä Demogorgonia, että... Äkää vaan spoilatko mitään. Mä oon vasta alkanut tota... seuraamaan sitä Stranger Thingsia, että... Juu, en. Siis mä en tiedä siitä yhtään mitään. Ok. Muuta kuin... Tai siis niinku tän, mitä tän pelin kautta. Mie en oo ite betaa pelannu. Tai tot public testiin, mutta mie oon sitä jonnin verran seurannu, että... Mut muuten mulla ei oo niinku mitään käsitystä koko sarjasta. No nyt tai toi kuoli toi toinen, tai kuoli. Nyt se löysi sen kai. Onks toi ollut koukussa vielä kertaakaan, niin kerran muistaakseni. Ei hitto, tässä on koukku, tuokaa se sen tänne. Nyt etsimään sitten luukkua heti, kun se ripustetaan. Joo. Daila on hyvät hermot, sanoo Lusumari. No joo. Mutta tota, mie mietin, tässä on tiettyjä paikkoja, että kun tää on pelannut niin paljon, niin tietää suurin piirtein. On semmonen niin kuin puukuja, niin sen päässä yleensä saattaa olla hätsi. Tai sitten tuolla killer-säkissä, eli semmoisessa puuhökkelissä saattaa olla. Ja sitten joskus saattaa olla näissä tämmöisissä raunioissa, että tää on yksi niin kuin vaikeampi kenttiä, mistä no, kiva. Hätsin löytyy. Ja sitten tota, tämähän on tullut, on siitä nyt jo aikaa, mutta varmaan te ette ole pelannut sitä aikaa, kun on tämmönen hassu kuin Endgame, joka tarkoittaa sitä, että killeri voi laittaa hätsin luukun kiinni, joka tekee sen, että pitää päästä jommasta kummasta ovesta pihalle, ellei ole hätsin avain. Okei. Okay. Ja sitten siinä kohtaa... Kannattaako näitä korjata tässä vaiheessa, mutta... Äättiin no, sitä luukkua. Ehkä. Tiedä, mutta kyllä nyt kestää, että kannattaa korjata. Saa pisteitä ainakin, jos ei muuta. Ja sitten tosiaan, kun killeri laittaa hätsin luukun kiinni tai surviavaa oven, niin alkaa niin sanotusti aika juoksee, minkä puitteissa pitää päästä pihalle tai peli tappaa sinut. Jaa, nyt oikein okay. Uutta. Se vie se niin tuon... kellari. Joo, se on hyvä lisä siinä mielessä, että kun itse joskus pelannut pelejä, missä on oikeasti niin kuin killerin kanssa oltu naamatusti 20 minuuttia, että pääsenkö hätsiin vai en. Nyt jostain lähestyy. Se on tuossa kellarissa, se näkyy äsken se kantotot. Tässä ei katsoja pysty kurkkimaan niin sanotusti sun selän taakse. Et mä nähdään sama kuin sinä koko ajan. No hyvä. Tuolla se on. Älä tänne, älä tuu tänne. Voi. Se haluaa jo lopettaa tän peli. Ei siinä se kattoo, kun korjaa. Se, kato, se varmaan houkuttelee, että nyt tuut korjaamaan tätä. Joo. Mitä ihmettä? Aha. Tää on varmaa ja se haluaa, että työ korjaatte kenet ja meitte pihalle tai jotain. Joo. Mulla on pien viive tässä nyt parkkikaton näytin, että heitu tekemään. Niin ole. Joo. Ja sabotage, niin sä löysit toolboxin toi jo ihan. Ei tarvitse välttämättä tykätä tosta. No aivan sama, se on kiusannut mua niin paljon, että... Oikein. Hook sabotage max, good skill check max. Ei oo enää pisteen. Kaikki max. Mä oon peli jo läpi, kun mä... Mä olin käynnissä. Ja siellä on enää kaksi. Me tekee jotain toista generaattoria. Mitä täältä?
Ja kiraisille, jos sulle saisi antaa vinkin, niin minä vaihtaisin nyt nuo auraperkit pois, että noi yhdessä ei ole kauhean hyvä. No en mä tiedä mitään, ottaanko mä vaan otin jotkut, mä otin vaan kakselta tai kolme nopeasti. Joo. Et noi on ehkä vähän turhia. Toi, siellä on toi, mitäs tota tuolla Morelilla on, Selfcare, Botany Knowledge ja sitten oli joku kolmas, mikä tähän se oli. Empati on ihan hyvä. Se on semmoinen, että näkee, jos joku kavereista on ottanut hittiä, niin että niillä on ihan hyvä lähteä liikenteessä. No mä nyt katson, mitä se tekee, mulle se tuli tähän. Joo. Ei toi ole kiinnostaa. Kai se saa siitäkin pisteitä, että se saa sen stalkin päälle. Joo, kyllä saa pisteitä, joo. Hurjat repair-pisteet. Jotain on karmivia nää äänet. Mä tuun mukaan, minne sä meet. Noniin, siitä co-op action vielä vai? Missä se toinen korjaa? No niin. Ai niin, ja se korjattaa eri. Tätä on kuumattavat nää sykkeen. Ja mä rupesin ihmettä, et kuin siellä näet, niinku se on toi sun perkki, mikä näyttää noin generaattorit. Ei, se kaveri makas. Nyt säkin yrittää tulla korjaamaan sitä generaattoria. Kato nyt. Tässä tämä peli kiteytyy aika hyvin. Mulle joskus lähetti yksi tota selviytyjä porukka, jotka mä sain muutaman kerran koukkuun, mutta kukaan ei kuollut. Niin, I really like your style, keep playing like that, I hate campers, ja mitä sieltä oli mulle viesti. Joo. Täytyy sanoa, että itsekin, mie en tykkää killerinä pelata, niin mie on ja vähän ton tyyppinen killeri, että en mä nyt ihan varmaa, mutta se, että mie useimmiten päästän kaikki pois. Usein on vielä silleen, että ne lyö sut maihin, mutta sitten ne antaa sun ryömiä sen rajan yli. Nyt se vetää tuolta viikat tuonne. Älä tiipäkkää senkään. Siitä ei tykkääs. Ei, jomma. Distraction. Vielä siitä ne pisteet. No niin. Paljon sieltä tuli saalta. Katsotaas. Mä sain jämät ja te saitte vähän. Oota, mistä? Noin. Mistä näppäimistä mä pysty, mä en pysty sinun miten luvia kutsumaan näköjään. Mistä se? Ai kun tosta vaihdetaan menua. Jumman kautta. Mulla oli se huono tuuri, että ensimmäisenä, jonka se halusi tappaa, mutta sitten muut sai mennä. Mä sain eniten. Jostain kumman syystä. No niin. Ja mä luulen, että mä pelasin vaan hyvin, mutta tässä olikin armolahjoja koko matsi. No ei se mitään. Se on kiva, että välillä tulee noita tommosiakin pelejä, että saa vähän pisteitä, vaikkakin ehkä säälipisteitä, mutta pisteitä. No niin, yes, mä laitoin Ellulle kutsun. Yes, leave party ja... Mulla ei ole ilmoitukset päällä, mutta näkyy täältä lobbysta. Menee aina hetkeksi toi kuva pimeäksi, mutta ei se mitään. No niin. Mulla lukee, että sä tulit tänne, pääset sieltä kirjaan tota, Ellun kanssa. Mulla lataa vielä pois tältä edellisestä matsista. Pikku okay. Hetki. Ja jos nyt sattuu niin, että mie tipun kyyistä, niin tehdään sit uus loppu ja yritetään uudestaan. Tehdään näin. Et seuraavaa kertaa ajatellen mie tota, pyydän tänne jonkun ammatti-ihmisen laittaa nuo asetukset kuosiin, kun mie on pari kertaa niitten kanssa tapellut. En oo uskaltanut silleen oikein siellä manuaalisesti ruveta mitään sörkkiä, että mä onnistuin jo pleikkariltakin netin hävittämään tästä tänään. Okay. Mulla on taas jumittaa tähän loadin ruutuun tämä hei.
pääse pois tuolta. Kuulostaa siltä, että sun pitää ehkä käynnistää peli uudestaan, kun edelleen lukee Inno Match. Mä voin tästä heittää kutsua, mutta nyt se ei onnistu. Sekossa on tää laittaa invia. Nyt lukee connected. Nyt on invite party. Tästä lähti. Joo, mulla tässä nyt tuli kutsu, mutta ei ole vielä tällä menossa. En vielä hyväksy tänne sekasta. Kovasti kuumottelee tuo Borderlands 3 tuolla taustalla, että huomenna jonkun matkaa striimiä ja sitä aloitan uudella hahmolla alusta, niin ne, jotka jaksaa tulla katsomaan. Mä en muista, onko peli sulle tai pelisarja ylipäätään ennalta tuttu. Mulla oli alun perin asennettuna se plussapelinä tullut joku tämmönen collection siitä Borderlandsista, mutta mä ehkä pari tuntia sitä pelasin ja sitten me jäämme odottamaan kolmosta. Okei. Et moni... Mä oon aika paljon nyt pelannut sitä kolmosta. Vieläkö oot ensimmäisellä planeetalla? Ah, nyt ollaan samassa partissa. Vieläkö oot samalla planeetalla? Eikä mä luulen, että mulla on varmaan kohta läpi, jos eten. Ah, sä oot niin paljon ehtinyt. Okei. Okay. Kaloritaan readyä. Toivottavasti miekin nyt pääsen mukaan. On kyllä ihan mälsää katsoa, kun porukat pelaa. Toivottavasti joo. Looking for match. Sehän voi riippua siitä tappajankin netistä, kun eikö se ole se hosti näissä aina se joo, killer. Joo, killeri on hosti. Aha, error. Connection with host could not be established. Sama viesti tuli mulle. Uudestaan. Joo, sama. No. Täällä pelin lopussa lukee semmoinen hauska vaihtoehto tuossa Kill Your Friends. Eli pystyy. Mut se on ilmeisesti privaattipeli. Tarvii täyden porukka. Joo. Joo, ja siellä riittää, että on yksi survi ja yksi killeri. Että voidaan sitäkin tietysti sitten pelata jossain kohtaa, jos semmoinen fiilis. Katsotaan, jos se toimisi paremmin. Ainoa, että siis mulla tosiaan se, että minä pelaan survia koneellakin niin ohjaimella, mutta sitten killeriä minä pelaan näppäimistöllä ja hiirellä, niin en tiedä miten onnistuu ohjaimella killerin pelu. Teidän Pleikan ohjaimella vai onko sulla boksin PC:n kanssa? Pleikan ohjaimella. No nyt rupes lataamaan. Älä vaan sanoa. Tipuinkohan mie kyyistä? Joo, mie tipuin kyyistä. Joo, näköjään. Harmi homma. Ootas tota. Yksi paikka täällä on noin, vapaa. Yritättekö... Ootas, mitenköhän mie pääsisin mukaan? Nyt sä tulit. Yritänkö uudestaan? Joo, yritetään uudestaan. Tee sielu lopyni. Katsotaan.
Joo, tää nyt on, johtuu ihan minusta, kun mulla on eri yhteystyyppi kuin teillä, niin se johtuu nyt harmittavasti vaan siitä. Mutta että tiedettävää on kyllä, että tässä pelissä tämä matchmaking, niin se on ollut aina semmoinen niin sanottu ongelma. Se on ollut. Että matchmaking on ollut aina enemmän ja vähemmän rikki. Sama juttu kuin Friday 13 kanssa, että vielä vähemmän pelannut kuin tätä. No sitä mie en ois kokeillu, oon kyllä peli kattonut, mutta että en oo. Joo, en oo minäkään kokeillu. Ei ollu ehkä sen näköinen, että oisin jaksanut hirveesti. Pari kertaa selviytyy. Minun mielestä on, minun mielestä on enemmän niinku komediapeli kuin kauhupeli. Tietyille jutuille saa nauraa ja siinä on se kiva kuitenkin, että kuulet myös tappajan äänen, kun se puhuu, jos on tarpeeksi lähellä ja... Aa. Mulla kerran kävi, että se ensimmäisenä selviytyjänä murhas mut, mutta sitten siinä on se ilmeisesti jostain leffasta, että tulee joku ulkopuolinen tyyppi, saa jatkaa peliä, jossa kutsutaan paikalle ja... Mä, sillä paikalle tulevalla tyypillä on haulikko, jossa on yksi panos. Muista Jasonia sillä, niin se kiroili siellä. Kuulin selvästi. They try to hurt you, Jason. Don't let them. Sen äidin ääni kuuluu sieltä taustalta. Nyt taas konneksi. Mulla lukee connecting, mutta mitä ei tapaa. No nyt rupes lataamaan. Tipuinkohan kyydistä taas. Ilmeisesti se on sama. Joo, ei näin. Voi harmi. No voi harmi. Tää on kyllä nyt niin raivostuttavaa. Yritetäänkö vielä? Pitäisikö me yrittää sitä custom gamea? Entäs Laura menee tappajaksi, jos saat se hosti siinä, niin menisikö se sille? No kokeillaas. Huuat meille sitten, mistä ei tuut. Niin se on kiva kuulla tästä reaktioita ihan tuoreelta. Eli ootas, meidän pitää hajottaa nyt tää party. Ootas, mä laitan login pysty. Ootas. Siis oh my god, siis millä mä pelaan? Mulla ei oo mitään killereitä. Voi Jeesus. Ihan perustrapperi tai sitten en tiedä onko moottorisaamia seti auki. On, että täällä on tota räppäri, freitti, Billi, Nurse, Hägi ja tohtori. Täällä Hägi on myös sykkäli otan tään. Niin sitä ei kannata sanoa tässä etukäteen. Mut laita mulle invidi, mä kutsun sitten Kiraa. Joo, mä laitoin omasta mielestäni. Ei kun mä unoin koko ajan, että mulla on ilmoitukset pois päältä. Yes. Mä oon nyt sit ihan super toksik ja mälsä. Ei tuu armopaloja täs... ennen. Joo. Tota, tosiaan, niin tässä... Me puhutaan aina höpö-höpö-peleistä. Niin tässä on se hauska puoli, että täällä on tavallaan kaikki, mitä niin kuin voi olla, niin pääsee just esimerkiksi, jos miettii, miten joku perkki toimii, niin pääsee testaamaan. Joo. No, nyt me ollaan tässä. Tai ainakin nyt tuli ilmoitus. Joo, mä oon ready. Ei, ootas. Mä en näe vielä Kirain nimeä tässä, nyt tuli. No nyt mä tulen. Onneksi tossa on toi Unready. Mm.
Tästä ei kai saa sitten mitään pisteitä. Joo, tästä ei saa pisteitä, että se on minun tässä huono puoli. Aha! Tiputtiko silti? Ei tiputtanut. Tämähän on hauska. Siis... Se loi oman loppyn siis tuohon. Se näytti siltä. Joo. Eli nyt sieltä tulee jotain. Ei. En tiedä, tuleeko sieltä nyt randomeja sitten tai jotain. En osaa sanoa. Hyvä kysymys, mutta tuohon ruudulla ainakin pärähti noita random perkejä vai mitä noi on noi muuttujat. Tää noi on offeringeja, eli kun niin sanotusti uhraa jonkin asian. No. Mie laitoin ja se oli salaisuus, te ette tiedä sitä, mutta... No ilman, kun siinä oli pelkkä tyhjä ruoto, saakeli. Ja kun killeri laittaa salaisuuden, se useimmiten tarkoittaa vain yhtä asiaa. Kyllä mä arvaan, mikä se on, mutta mulla ei sano mitään hajuakaan. Ja vaikka sanoisit, niin mä en ymmärrä siltikään mitään siitä. Mun arvaus on ruin, mutta se tarkoittaa sitä, että meillä on pelkästään se Great Skill Check-alue siinä, kun me korjataan, tai jos tulee jotain quick eventtejä, niin... Se on ruin aika... on perkki. Ah, no sit... Ruin ei ole offering. Noin. Shelter Woods taas. Onko täällä nyt randomeja sitten mukaan? Ei oo. Ei oo, meitä... kahdelleen näköjään. No, saa nähdä. Laura metsästää meitä nyt. Onpas oudot kontrollit. Te varmaan näette, kun minä sekoilen täällä, kun tota... Täytyy katsoa, mistä mitäkin vähän niinku tapahtuu. Kira on semmonen vinkki, että jos... Mitä mun piti sanoa, mä unohin jo. Niin, että jos itlaat liian pitkään samassa kohtaa, niin linnut tulee pyöräämään sun päälle vähän niinku killeriä helpottamaan. Mm, joo, mie näen. Tuleeko tässä noita generaattoreita korjaa? Ei. Niin, tässä on tosiaan nyt vaan 3 geneä, kun meitä on näin vähän. Tämä on ihan piece of kakku. Mä näin, missä sä menit. Mut mä en voi sanoa sitä kirhaa. Mä oon sen yhden puun takana. Jaahas. Kyllä se on. Vitun seinä. Onks tää nyt se näkymätön kaveri? En oo ihan varma. Oho. Se oli Toni. Oho. Tää on vähän haastavaa, kun tota, ei mitään käsitystä näppäimistä. Jahas. Sinne meni. Laser bear. Onneksi tää on Toni sun puolelta, ettei kukaan näe, miten mie tää sekoilee. Mie tää pitki seis. Tää näyttää vaan harvinaisen tylsältä, kun mä en päässyt juuri mitään tekemään tässä pelissä vielä, vaikka lähetystä on mennyt jo yli noin melkein tunti. Sitä mä en kyllä jaa heti usko, että... Joku väitti, että konsolilla olisi jotenkin helpompaa päästä irti koukusta. Kuin PC:llä. Vaikka mun mielestä on tasan se 4%, mikä on. Mitä äsken sun mennä Toni ottaa alas koukusta, hei?
No en mä mene, kun sä tiedät, että mä menen sen. No. Mä oon tuolla länsiportilla. Moro moro, Mikko. Joo, ja terve Mikolle. Toivotaan, että nyt mie pääsin seuraavaan puhuttiin. Tattes. Mä yllätyin. Hei muuten, tässä... Mistä sä sait vaihdettua ne kontrollit päinvastaiseksi? Oikeeta tattia napautat, niin se vaihtaa. Ei vaihda. Eikö? Mulla on invertti... Mulla on siis se katse ylös, menee alas ja päinvastoin. Se on nyt Tiger, Lartsu ja Jonaskin. Joo, meitä on... Aika se nyt on. Ei kastunut. Onko se edessä matissa vaihtoista, kun mä painoin sitä? Ja se oli nimenomaan tuo ylös alas katse, vai? Niin. Tai... Joo, miekin huomasin, että se oli ihan hassusti. Invert Y-aksis. Kyllä, mulla on se päällä, mutta se jostain syystä meni päinvastaiseksi tuossa. Mä en pysty sitä vaihtamaan nyt. Controls. No mulla vaihtanut sitten. Ei kun. Ei mullakaan vaiha ennen sitä. Joo, ei mulla pysty ylös alas katsomaan. Tämä nyt pikkasen häiritsevää, kun... No, mun pitää vaan pitää katse suorassa. No, ei tässä onneksi hirveästi tarvii ylös alas katsoa. Se on vaan mun tyyli aina kulkiessa. Mitä noilla toteemit oli, kun niitä pystyi puhuista? Mitä niistä on hyötyä? Hei, kuka repii mun koukkuja? Cleansing plus 1000 pistettä. Kuuluuko tää valitus tappajalle, kun tää on loukkaantunut? Kuuluu! Ja se minä olen. Ähäs. Nyt tulee pata. Aa, perua. Uh-huh. Mistä tää rikko? Täällä on niitä helkkari masinoita. No koita tässä nyt piilota, kun vähän hissee kuin mikäänkin. Ja toisen Ai niin, minä unohdin taas, että mulla on BBQ. Että mikä? Barbecue and chili. Sulla ei varmaan ole eväitä siinä vieressä, tai sitten se on jotenkin tähän peliin liittyvää. Älä minuun kokea.
Haista paska, kyllähän mä arvasin, että siellä on ruini. Mä tollasen kärpäsellä jää osuutta. Heti on voimissaan, kyllä vain. Aha. Ja en kerenny juosta siihen. Mua ainoalle toivolla. Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Jaahas, jaahas. Onpas kivan näköinen mörssäri. Niin eli sä boukaroit meidät pääkalloks kumpikin. Dead. Entity will not be pleased about this. Joo. Joo, mutta tää oli aika suola. Eipä ei jäänyt kitumaan, toteaa Mikko. Pari minuuttia tyyppinen, kun ne jossain koukussa, niin ei ole voimissa, kun nostaa sieltä pois. Tää on jännä, että kun sä makaat henkitorensa maassa ja sit nostetaan ylös ja rimpulet irti, niin hei, saat heti jalat käyttöön. Juman kautta, mikä noin määrä siellä on kaikkea. Mun olisi tainnut katsoa mitä kaikkea. Sä oot kuitenkin etynyt noita aika kivasti avaamaan. Joo, siis niin kuin sanoin, niin tässä höpö-höpö-pelissä niin sä voit ottaa ihan mitä vaan. Aa, no enpä ajatellut tota. Joo, minä siitä mainitsin, että mulla ei vaan mulla oikeasti ole tommosia. Nyt toikin unohtuu, että tämä generaattori, jos on korjattu, niin Dark Sensillä näkee auran 5 sekuntia. Ootas miten mä pääsen pois? Kolmia. Noin. Teet siellä lobbyn, yritetäänkö me päästä oikeeseen peliin? Se tuntuu haasteelliselta, mutta katsotaan. Joo. Juu. Yritetään. Ilmeisesti. Tai sitten voidaan tehdä toisinkin päin, että että joku muu on killeri halutessaan sitten höpö-höpö-pelissä. Että tää on nyt harmittavaa, että tää on nyt mun tosta yhteysasetuksessa nyt kiinni. Käytetään se eli Play a Survivor. Vai se tuudilla olla, että jos tappaja olisi sitten. Jos sieltä saat joku killeri nat ykkösellä tulemaan, niin sitä tiedä vaikka. Se voit voisi olla se mahdollisuus, joo. Tai joku muu nat kolmosen. En mä tiedä, mitkä pelit. Itse asiassa varmaan vaatis kolmosen kanssa. Joo, mä oon ite ymmärtänyt, että onko, että mä en pääse kakkoseen enkä ykköseen, mutta vissi ykkönen ja kakkonen pääsee kolmoseen tai jotenkin sitten se meni. Mutta että kun on itsekseen kiitot pelannut, niin kyllä silloinkin on errorin tukannut. Harmittavan paljon silloin. Et ei voi mitään. Täytyy ensi kerralla, vaikka jos otetaan joskus uudestaan. Sopii mainiosti. Tää on tämmönen ajaton peli purukalla pelattavaksi. Joo, yli 3 vuotta vanha pelihän tää on. Että. Joo, 2016 se oli. Voittaksin maalista ja vai huutkoon. Ja sit muista, että tää nyt maaliskuussa vai tulee tolle Nintendo Switchillekin, että laajentuu. Nyt rupes lataamaan. Mä tipuin. Ei se toimi. Ellei sitten, en tiedä, olisiko se mahdollista, että joku minä tai Kira jollain tappaja ja sitten semmoisen pelin ei varmaan voi liittyä tai kutsua kaveria. Että se olisi julkinen serveri. Mm. Vai miten se menee? En osaa sanoa. Että ei tässä vissiin oikein muuta voi kuin joko yrittää niin kauan kunnes pääsee tai sitten se on niin, että mä en yksinkertaisesti vaan pääse teidän peliin mukaan. Mullakin on se Natti 2 uuden modemin myötä. Vuosikaudet tuli ykkösellä pelattua.
Yritetäänkö vielä? Me voin tehdä lobby. Olisi se kiva saada edes yksi peli porukalla. Onko toi tappaminen Ootas muuten kaikilla hahmoilla mahdollista? No niin. Ootas me tota... Fail to accept the join request. No longer valid tästä nyt meinaa. Tiennä nyt mulla tuli ensimmäistä kertaa toi kutsu tohon ruudulle. Se voi myöskin olla sekin, että kun tää... Tää taas, mä soinaan taas. Jos noista kentistä puhutaan, niin mä tykkään siitä sairaalasta kaikkein eniten, mutta sit moni on sitten tykkää siitä, mikä se on se vähän niinku semmonen puistomainen kompleksi. Mulla lukee, että sä lähdit. Join failed. Luki ruudussa. Mä koitan joinata tuolta chatin kautta sun partyyn. Mä tykkään sitä sairaalasta kanssa eniten, se on tosikin. Mä en ymmärrä teet. Siinä on hyviä piilopaikkoja. Mutta toisaalta se... Se ei ole niin avoin, niin se on kiva. Mä en sitä kyllä koskaan tappajalla pelannut. Joo, no sanotaan näin, että se on peilimaikille ja tohtorille hyvä. Jaa. Accept invitation failed, vaikka mä menin. Nyt mä en pysty liittymään. Se ei toista kertaa aina liittyy chatin kautta, jos epäonnistuu. Okei, okay, no. Ootas, mietin lopin uudelleen, kokeillaan nyt. Onnistui tää näköjään. Nyt mä laitoin requesting to join sun ryhmään. Nyt ainakin jotain tapahtuu. Nyt se onnistui, mutta... No, pääsääks kirai tänne? Mä klikkasin siitä Friends ja Request tai Join Party tai mitä siinä luki. Mm. Mä kokeilen liitty. Joo. Go. Ai niin, voisi laittaa valmiiksi. Joo, mutta tää on kyllä hyvä, että tässä näkee kyllä sit sua hyvin nopeasti, että jos me tipun kyvystä. Ketä kiinnostaa päivän aiheet pelimaailmassa, niin World of Tanksiin, kun tulee kuulemma sinivalkoinen panssarivaunu. Konsolifinin pääsivulta voitte lukea. Ja sitten Nintendo. Oi! Onnistuko? Nyt. Näyttää siltä, että juu.
meni loppuun. Täällä on. No jee! Sitä äkkiä redi. Nyt et lähe Astrokorki mihinkään siitä. Niin, tässä on kuin tunti yritetty päästä samaan lobbyyn. No nyt Laura lahdataan heti ensimmäisenä. Toi kukoukussa kopeli. Joo, tosi kiva. Ja vielä odotellessa, no niin, laittohan se. Nintendo pistää konsolipelien ystävät jälleen hikoilemaan peliä julkisesti Ring Fit Adventurein rinkulaohjaimineen. Ja kuolema Suomen peliposeassa. Oi vitsi, meillä on uusi killeri vastassa. Jee, jee. Mistä sä sen tiedät? Ah, Facing the Demogorgon lukee tässä. Siis millainen, mä oon joskus pelannut, mä en ole ikinä nähnyt Demogorgonia sitten vuoden 80 jotain, kun ootas tämmönen peli kuin Forbidden Forest tuli ulos ja siinä viimeisen kentän. Pahiksena oli Demogorgon, joka oli näkymätön. Joo, tää on ihan näkyvä. Mä en yhtään tiedä, miten tätä vastaa pelataan. Hyvä kysymys. Mut sen mä tiedän, että se osaa hyppiä, niinku sammakko. Huhhuh. Kimppu. Tai mennä piiloon vaan puun taakse, niinku kaksi. Mä oon niin huono hyödyntämään sitä kolmatta persoonaa, mut nyt pitää tsempata. Eiks killeri ole ensimmäisen persoonan? On. No ihan se. Mä oon yhden matsin tainnut killerinä pelata elämässä. Joo. Breakers Yard, no vähän vaihtelua sentään. Okei, nyt ei oo kyllä välttämättä kauhean hyvä. No. Muistan silloin ihan eka peli, kun tätä pelas, niin mistä tää menee kyykky, ai tosta, sit tulee tudut, menee killeri ihan vierestä, mutta ei huomaa mua. Joo, heti sydän hokkaa. Tuolla se meni. Mä en tullut keskelle. Mä oon tässä ihan toisessa päässä ilmeisesti. Tossa näkyy yksi kene heti vieressä, mä rupeen korjaamaan sitä. Onks se tuo vihreä paitana? Aha! Mindbreaker, toihan on hauska homma. Kuulu mullakin hetki aikaa tykytystä. Se tais käydä tos keskellä. Oho, se rupes meidän randomia ahistelemaan. Se on hyvä. Tuolla se juoksee just poispäin meikäläisestä. Täällä missä näkyy pikkasen niinku vihreitä savua. Nyt se tulee tänne. Eikö tuolla se mene? Sun peräis. Maks ton randomi peräis. Nyt ei räjäytellä. Joo, on. Nyt ei räjäytellä sitten. Yritetään. Se on maissa. Mä oon just niinku vinottain vastakkaissa ilmansuunnassa, missä toi ruumissa makaa. Aha, se löys Lauran. Se otti toi randomin tuolla. Joo, teen loppuun. Teen loppuun. 60%. Niin se vietä tuonne koukkaan. Mä oon kaikkein lähimpänä sitä. Katsotaan suuntaanko se nyt tänne, kun valot kirkastuu. Mä oon tässä ihan just valmis. Mä koitan katsoa, jos mä... Tai mä pelastan. Sain yhden tehtyä. Peijooni. Nyt ois hyvä sauma nostaa toi yksi, mutta... Mä otis. Hyvä. Mä menen lämmitettyä koukku. Lähtikö se pois? Mikä tän demon? Eikö se kyttää tossa? Erikoisuus on. Hilaa mut. Ei sitten! Mä tuun vähän tänne kauemmaks. Missä te ootte? Mä voin tulla hiilaamaan kaveriksi. Paha sanoo. Täällä jossain. Jossain nurkassa. Onko hiilattu? Okay. Jossain reunamalla. Tää on nyt hiilattu. Joo no. Tossa olisi generaattori.
vielä kerran voi auttaa tota. Oha, mä sain yhden bonuksen. Mä tämän koukun täältä. Ei hitto, nyt se tuli. Se tuli kirai sinne sullua. Se jotenkin teleporttas. Onko sillä niitä länttejä täällä maassa? Veet sä nostaa? Veet. Menen. Se on tässä mun nenäessä. Ei se näe mun. Mä oon renkaatten takana piilossa. Se lähti pois. Kun mä en oo kattonut sitä sarjaa, mä en tiedä yhtään mitään tästä. Parannat sä sitä jossain? Se juoksee täällä nyt. Ja itse en yleensä juokse näiden perässä, nimittäin se, että kun sut otetaan koukusta alas, niin jos sä lähdet hiljalla juo... Ei se näki mut perkele! Niin se on virhe. Et jos killeri ei oo mailla eikä halmeilla, niin kannattaa... Hirveen näköinen otus. Itto, tää on just kuin kolmatta persoonaa pitäis saatana hyödyntää. Mä oon tässä samassa koukussa, missä äsken. Oho, nyt pamahti tää. Mä houkuttelen sitä tänne sitten kyllä sen. Okei. Jos kattoo sinne toiseen päähän, niin koukusta vasemmalle on. Näkyy viimeksi. Joo. Nyt se tuli joo, se tuonne, mihin se pamahti on mulla. Ei joo, näy nyt. Nyt vois käydä pelastaa. Muistattehan muuten yleisen varoitusmerkin, eli jos rimpuilee koukus sillä pysähyy, älä juokse. Just sanoin, että toi on virhe, että älä juokse. Taas se on se autokorpin kimpus, nyt me ei saada pystyä enää auttamaan sitä. Onko sulla muuten joku pikaparannus, kun tuossa on toi keltainen palkki, kiitos. Aha. Te ootte rakekuitit. Aha. Mä oon tosta syystä kerran jäänyt yksi trofi saamatta, kun mä olin tappajalla saamassa kerrankin 4 koukkuun. Joku vetäsee tipsilin piirti ja mä olin ihan, että voi hermetti. No tässä on ovi. Tuolla on generaattori. Mulla on toi... Mä täällä korjaan joku. Missä se taas on? Työkalupakkiin tuossa keltaisen osan, niin se korjaa nopeammin tuon. Mikä toi murahus oli? Tuolla se näkyy. Keskellä... Joku portaa johonkin. Mä en oo niitä portteja nyt nähnyt yhtään, mistä se... Tuolla on joku tommonen kaivuri, sen lähelle se meni tutkimaan. Ehkä se osaa itekään käyttää sitä, niin se sitten tehdään. Nyt tulee. Toi tarkoittaa varmaan sitä teleporttia, hyvä hyvä. Tää rikkoo yhden koukun lisää tältä. Kyllä, kiitos. Tässä juoksemisessa on se huono puoli, että jää niitä jälkiä. Mä en ikinä osannut seurata niitä tappajana. Sieltä Toni tuli lyhyissä hameissa. Nää on shortsit, että sä tiedät. Ai like. Oho, tossa kun se on. Joku siellä vilahti. Tässä on yksi generaattori. Tää on aika keskellä. Seal portal. Täältä löytyy. Joo, niitä pitää rikkoa, niin se ei pysty käyttämään niitä. Nyt tietysti tulee tohon naamaan, että... Ui vit, niin muuten tuli. Niin tuli, kun se näkee, että jos niitä rikotaan. Ai jää. Kiva juttu. Niin, et kiva kun nyt kerroit. No vähän niinku niitä witchin ansoja. Pääsin yli, mutta kuolin kuitenkin tähän maahan. Vähän perhana. Kerää voimia. Mä oon tässä suht lähellä. Joo. Siellä se on. Tulee. Tule. Otti kanta. Harmi, että mä poistin ne koukut tuolla toisella puolella kenttä. Mm.
se on tossa. Se hajottaa geneen. Mun pitäis kai, tai meidän pitäis hiilata sut. Mä voin hiilata. Oi ei, se tulee. No. Tehä se oikein. Sama koukku kutsu. Ei oman kaaren tehty. Siinä se on. Ei ku väärä nappi! Ohi löi. Ui, ui, ui. Äkkiä jotain kautta mä vähän toiseen suuntaan. Onnistui väistää iska. Chased edelleen. Tarkoitiko sä muuten Laura, että kun tää on tämmönen niinku ultimate palletti tossa, niin se on just se mikä on siinä kellarin lähellä, niin sen takia se... Ai ai. Ai ai. Miten mä en löytänyt niitä generaattoreita? Ne on tietysti tossa ihan keskellä. Se keskellä talon vieressä oli mekki yksi. Onko? Okay. Porttaa. Joo. Mä tuun kohta tosta koukusta. Joo, ei mitään kiirettä. Nyt se tulee sinne koukulle päin sen talon takaa. Tarvitsä hiili? Pitää. Joo, tarvitsi, mutta se tulee. Joo. Ai, kato moro! Terve, terve. Hei. Mä tuosta välistä ei pääs. Voi. Kerkäskö se äsken? Mä menen kolmannen kerran. Nyt ei näytä hyvää. Mä otan yhden generaattorin tästä sehtis. Jotenkin se manaa mua. En tiedä mitä tossa äsken näkyi mun ruudulla. Siellä se on. Mä härnään sitä palletin luona. Oho. Stun. Se tulee tänne. Nyt se ei enää onnistunut se väistäminen. Jätti makaamaan, tulee sua kohti. Mistä sä minut tiesit? Mä oon tuossa. Ui ui. Meidän ison tiiä, kun minusta tuntuu, että sillä on jotain semmosia kykyjä, että se tyyli pystyy näkee jotenkin. Mie pian ihan pienen PRP:n, että nyt. Jees. Se tuo mut tietysti just tälle koukulle, tai sut tälle koukulle, jossa mä... Ei. No en tiedä, aika hyvin se mut löysi tuolta, vaikka ei ollu ees loukkaantunut tai mitään. Lähti suoraan kohti, joo. Find help. No tästä ei enää... Tuolla olisi ollut nyt, tuohon tuli myös toi oora. Tässä vaiheessa ei enää pysty yrittämään edes sitä pakenemista. Mikä ihmeen pressure plus 250 ilmeisesti tosta vastustuksesta. Joo.
kauppahan jäi edes jonkun verran 11 000, kun äsken jäi alle 2000. Oo, mä noisi levelille 6. Noin, kaikki. Kaikki. Eli tappajalla oli jotain Dear Lang, Unknown Egg, Of the Abyss, uh-huh. Mindbreaker, Cruel Limits ja tota viimeistä mä en ehtinyt näkemään. Joo, toi Mindbreaker on vissiin se, minkä vaikutuksen mä huomasin itse, että tota, se tekee semmoisen exhaustion tilan, joka tarkoittaa sitä, että joitakin exhaustionin perkkejä ei pysty käyttämään. Itselläni sen vuonna oli balanselänny. Okei. Okay. Ja nyt tuli muuten saman tien ilmoitus disconnected from host, eli saas nähdä, pysyks meidän porukka kasassa vai miten tää nyt toimii? Mulla lukee, että in match. Ha. Nyt mä vasta poistuin. No mäkin lataan tällä taas pois. Totta meneekö. Mä etteis vielä kasassa ollut. Joo. Kokeillaan, jos nyt onni jatkuis. Ai niin, mä sain pisteitä. Joo, myös laita. No, enempää mä en pysty ostamaan. Ja yksi tässä kohtaa voin sanoa, että tää on niinku ehdottomasti yksi mun suosikeista, että mun niin sanottu toinen maini. Aa, niin, joo, mä näinkin tosta. Mikäs tällä partaukolla on? Billi on tosta, onko se, mikäs se, se on eräs toisesta pelistä, mutta että hänen perkkejä on tämmöset kuin Borrowed Time ja Unbreakable. Et Borrowed Time on semmonen, että saa antaa niin sanotusti yhden ekstra hitin, kun ottaa koukusta. Okay. Niin, ja sitten toi Unbreakable on se, että jos sä oot maassa, niin sä pystyt kerran nousee ylös. Niistä ei voi mitenkään millään vaikka löytötavaralla palauttamaan, että se on se yksi kerta. Ei, ei, että se on se kerta. Vaina. Noin. Joskus käsitin teidän puheesta, että Unbreakable olisi jotenkin silleen, että pystyy välttämään tappajaiskun tai en mä ymmärtänyt sitä silloin. Joo, että se on semmoinen, että jos sä meet maahan, niin sä pystyt nousemaan siitä kerran ylös. Voi tulla ikävänä yllätyksenä tappajalle, joka kaataa just siihen portille ja sitten kaveri nousee ylös, kun menee metsästämään muita. Jep. Muutaman kerran voittanut pelin juurikin tällä, että noussut ylös ja mennyt ottaa kaverit pois koukuista. Et se on niin kuin omassa peliporukassa vähän semmoinen vitsi, että minä itse jotenkin tykkäsin tosta. Ja sitten mun pelikaverit ei tykkää tosta, me puhutaan, että pappa, niin ne ei tykkää papasta yhtä. Ja sitten tässä kerran, tästä ei ole kauaa, kun sattui semmoinen tilanne, että minä olin löytänyt arkusta semmoisen avaimen, millä saa tämän hätsin auki. Ja mulla oli se avain, meitä oli kaksi enää jäljellä. Ja, tota, ja sitten minä sitten kun kaverille huikkasin, että hei, mulla on avain, nyt etsitään hätsiä, lähdetään menee. Ja sitten me juostiin killeri perässä käytännössä kartta ympäri. Ja just ennen, kun minä olin niin sanotusti kaatumassa maahan, niin me löydettiin se hätsi, mikä oli siinä, mistä me oltiin lähdetty karkuun killeriin. Niin, tota, niin se killeri oli ihan puulla päällä lyöty, kun minä avasin hätsi ja me molemmat mentiin siitä pihalla. Niin, että se tapahtui ihan silmänräpäyksessä se luukun avaaminen. Joo, kyllä. Me pysyttiin kasassa. Noin. Saa varmaan kokeilla muita ukkoja. Tätä Aano Tukkola, mä oon pelannut tässä pelissä. Mä nyt levelloin tätä
ainut, joka mulla edes kohtuullisella levelillä on. Sieltä tuli joku Fresh Crisp Leaf Lema, mikä ihme toi oli, Offering. No mä käytin jonkun, en mä tiedä mitä tuolla teki. Missä saa enemmän niitä se, veripojoja. Joo, siellä saat yhdestä kategoriasta lisää points. Mä en nyt muista mikä kategoria tuli. Olikohan survival. Okei, eli sun pitää päästä pihalle. No, mulla on tuolla, laitoin perki, että jos mä oon viimeinen, niin hätsi näkyy mulle läheltä. Ja nyt mä stream snaippaan, että meillä on sitten possu vastassa. Mistä sä tiesit? Siis, jaa, niin sä katsoit killerin nimen vai? ei ku kato, kun sulla on noi tipsit. Aa, okei. Sulla näkyy tipsit, että noi tipsit näkyy, jos riippuen siitä, kuinka paljon on pelannut. Just. Mitäs se possu tekee? Laittaa kypärän päähän. Okay. Onko se samanlainen kuin jostain show-elokuvasta? Että se... Kyllä, juurikin. Joo, vaan kautta. Ja tosiaan tämän killerin ominaisuus on se, että kun se menee kyykkyyn, niin siitä ei kuulu ääntä. Mutta useimmiten sen näkee. Onko nyt koskaan pelannut? Tää on uusi kenttä. Täällä no eksyy tosi herkästi sitten. Tää on kyllä aika kapeat käytävät. Tosi myös. Täällä on tämmösiä keltapukuisia. Fia Hazard-pukuja. Ei oo ruini. Nyt kuuluu sylkkä, nyt se jossain vähän. Mä muistan tuosta ruinista aina, että se genejä korjataan sillä, että näpyttämällä. Siellä meni, se oli joku pieni tommonen tappaja. Joo, se on Amanda. Kuulemmekin aikaa voi juman kautta. Nyt kuuluu ääntä. Nyt mä kyllä häivyn. No niin, täällä on yläkertakin. Tappaja lähti ton randomin perään. Ellu, tuu tänne näin. Voi jumat. Löi ohi. Tai älä tuukkaa. Killers tuli. Mut sinne meni. Et nähny. Ahaa, täällä on ovi. Onko nuo alakerrassa sanoo kaikki generaattorit? Ylhäältä ei löyty. Vissiin, mi ole itse alhaalla oven vieressä, mistä pääsee pihalle. Tässä on tuo sovin tuo nukke tämän kaapin päällä istä. Mä rikoin yhden koukun äsken. Vaikuttaa aika isolta mestalta. Sit Ellu, kattelepa vähän sit noit koukkuja, kun näet semmosen semmoista hienoa yksityiskohtia. Okei. Se on korppeja tässä. Mä rikoin yhtään mittelystä. Nyt se nosti koukkuun. Me rikoit just sen koukun, se olisi voinut tuoda sen tänne kyllä. Mitä? Oi ei. Mitä ihmettä noissa koukuissa on jotain tommosta kerrostinta, jonkun jostain Alien elokuvasta tai... En tiiä. Mä feilasin yhden generaat. Mä rikon täältä yhden kokullisen. Mistä toi syke kuuluu? Ah, siellä se on. Et nähny. Mä menen seifaamaan ton kaverin. Mulla on generaattori kohta valmis, onko joku lähellä? En osaa sanoa, mä oon rikkonut kolme koukkua. Ui, täällä se on. Lähti juoksemaan, mä yritän parantaa ton kaverin tossa samalla. Joo, parannella. Aha! Jäin kiinni. Näköjään. Hei, täällä on joku tämmönen
Tämmönen nukke, mitä se on elokuvissa näkee, I wanna play your game. Se sabotoi sitä, vai Joo. mitä se tekee? Se etti avainta sieltä laatikosta, että se saa sen kypärän pois. Okay. Mulle laittoi ton kypärän päälle. Joo, että... Se on tossa. Joo. No mitä tää kypärä nyt tekee? Se tekee sen, että tota... Siinä juoksee aika, ja kun aika loppuu, niin se napsahtaa. Kiva. Sitä on otellessa. Se tulee. Vittu! En kerennyt laittaa sitä. Ja näin. Kannassa. Mitä se oikein laittaa? Ei, se laittoi mulle kypärä, tietysti. Mä oisin hiilannut sut vaan nopeemmin. Ei mulla muuta. No. Mulla oli jo kädet perässä. Anto meen. Kypärässä. Saakoin tuon oven auki? Ei varmaankaan. Nyt tulee syke taas. Joo, juokse. Millä mä pääsen eroon tästä kypärästä? Anteeksi. Ah, niin se oli aivastuksia. Mä ihmettelin, että mitä ihmettä. Joo. Päräytä vaan kunnolla. Yksi kun iso Joo. Hitos. Noin. Eli sä näet valkoisena hökkeleitä, niin sun pitää mennä niihin, kunnes sä saat sen auki. Okay. Ei, toi oli epäreilua. Kaksi kiltsäkkiä aivan putkeen, edellinen hädintuski. Pitäis tuon nukkena oroma mun. Joo, se tarkoittaa sitä, että avain ei ole siellä. Mä romutin yhden koukun taas. Ja te ootte ihan fine, koska aika ei juokse. Yes. Ja sitten kypäräpäässä pääsee ovesta pihalle, jos siinä aika ei juokse. Mutta jos aika juoksee, niin pääsee vaan hätsin kautta pihalle, ellei ota kypärää pois. Okay. Oi juman kautta! Älyttömiä skillcheckkejä. Tää okay. Kirkuukin samalla tavalla kuin se Amanda. Siinä se on elokuvassa. Viisi koukkua rikko, niin... Juman kautta. Tossakin oli rikkinäinen koukku. Oho, taas. Mielessä Oliko se jo kolmas? Mä korjaan nyt tästä generaattoria. Jos se jahtaa sua, niin mä menen vapauttamaan tää yhden. Joo, juoksee mun perässä. Meni mun ohi justiin. Oho. Mä... Oho. Kiva, saatiin striimimatskua. Jumpscare! Hemmetti. Jääs nyt tilanteesta siihen. Ei tee yhtään helppoa se, että kun ei tunne kenttää, miemen maahan. Auts. Hemmetti. Täällä on niin paljon koukkuja rikki, että rimpuille. Täällä on toi yksi sama, mihin se laittaa. Joo. Älkää pitäkö kiirettä. Joku ottaa generaattorin. Kerkäs se huomat. Nyt on yksi generaattori vissi. Täällä on valkoinen, mäkään kokeilen tätä. Ohi veli. Herkänä. Nyt toi nyt noista huono väistö. Ne on ja koukku ihan vieressä. Terve. Ja noitten koukkujen sapotoiminen on omasta mielestään ehkä vähän turhaa, koska
ne pysyy poissa tietyn aikaa ja sitten ne tulee takas. No niin. Ai jaa. Et se kuitenkaan, siellä on ne tietyt särkymättömät koukut, mutta... Mm. Joo, kellarikoukkuja ei saa rikki. Kunto loppuu, struggle. Viimeisiä viedään. Kiitos. Just tehty. Tässä on muuten että nyt millään viittis tulla ottaa mua alas. Yritetään, mutta... Toisella puolella. Tässä on muuten bugi. Se kääntää tämän kuvakulman kattelun vinksalleen. Ei, ei kun... En mä pysty varomaan, saatana. Joku tuossa strugglissa pistää sen saakeli. Nyt on mulla tuo mittari tuolla tähän pääräjähtämisessä. Joo. I'm out. Laittakaa katsoja, että kumpaa haluatte katella. Lauraa vai Kira? Joona. Mulla on vielä viimeisiä. No niin. Tänne löytyy tuo. Älä tänne tule. Siellä valitaan vähän actionin mukaan näitä. Ai ai, olispa mullakin sales off. Mm. Onks nää palletit muuten, ne ei palaudu? Vai onks niissäkin joku palletit viipä? Ei palaudu, jos ne rikotaan. No. Eikä niinku palaudu asentoon. Se otti sut kantoon. Onko hoks? Aha, strakoltu. En tiedä kuin nopeasti. En osaa sanoa mihin se meni. Mie näin. Mutta jos yhtään tota... Olen kattonut kuinka porukka pelaa possua, niin... Ei mennyt kauhean kauas. Oho, meni kauas. Mullapa kohta varmaan räjähtää tää. Täälläpä se on. Neljännes jäljellä. Ja umpikuja, no niin. Onko noita kypäröitä niinku joka hepulla? No niin. You are alone. Nyt vaan ehtimään se luukku. En mä men piilo. Ah, niin sä voitat pelin siis, jos sä oot yksin ja kestät tietyn aikaa vai? Sanotaan näin, että killeri löysi hätsi ennen minua. Ah, niin sen takia tohon tuli toi aika vai? Jep. Että nyt mun pitää päästä joko ovesta pihalle tai mie kuole. Okei. No tää on kyllä uutta. Se varmaan löysi sen jo aikaisin, koska se meni niin suoraviivaisesti sinne. Suoraan sanottuna mie en edes tiedä, missä on ovi. Eiks ne hetken aikaa näkynyt siinä vaiheessa, kun tuli tää aikavaroitus? Näkyy. Siin. Toivottavasti olisi tuuri mukaan. Nukke. Ei, se olisi kiva, kun se nauraisi tuossa takana. Mä toivon, että olisi ns. Onni myötä. En ehdi. Ei. Ei jumat. En kerkesi avata sen oven, mutta... Antaako mennä? Ei anna. Että kun olisi nyt oikeesti. No lähellä oli, lähellä oli. Ei se olisi tarvinnut kuin ehkä semmonen... Harmi, kun tossa ei voinut enää yrittää, että olisi päässyt karkuun. Mm. Se olisi ollut kai eeppinen. Kello lähentelee 9, että mennäänkö vielä vai? Kyllä melkein itse olisin siihen 9 ollut, mulla on huomenna taas urheilupäivä, niin mä en hirveen myöhään voi valvoa. Mm.
Joo, no otetaanko yksi höpö-höpö-peli, jos joku muu haluaa olla killeri? Tässä sinä haluat olla Toni killeri. Niin, kyllähän se olisi ihan jääs. Tätä yksi semmoinen pikainen. Siinä kun ei toi kussit näitä latausummeja. Tee vaan lobbyyn ja laita kutsu. Poistua tonne. Ei storeko. Noin. Ja sitten. Mistä mä, tosta mä saan kutsuttua kavereita. Stream snipe kielletty. Tää on liian helppo kattoo siitä, vaikka houkutus on varmasti suuri. Noin, mutta jes, ihana, että mä saan ottaa oman. Ah niin, Claret Morel. Eiku. Nean. Muistutuksena vielä, että kaikki on mahdollista. Load per kieno sound. Okei. Ja täällä on tosiaan ilmeisesti myöskin ne perkit, että jos ei omista kaikkia selviytyjiä, niin... Sitten vielä. Mutta eiks niin, Joona, että myö ei oteta mitään avaimia, millä me päästään välittömästi hatsista pihalle? Joo, ei, en mä ota. Mä otan mitään tuolla arot. Okei. Okay. On muutenkin sitten mä mietin tässä, että onko kenttätoiveita? Ai niin, tosiaan senkin pystyy valitsemaan. Te saatte Survivorina päättää. Jos, mä en tiedä, no, onko se mahdollista valita. Ei oo mulla väliä. Mä oon nyt vähän kahden vaiheella, että laitanko oman lempparin vai otetaanko teidän lemppari. Koska se mikä on teidän lemppari, niin mä en itse tykkää yhtä. Mä voin sanoa, että mä otin killerin, joka on luokitukseltaan hard, eli se on kohtuullisen haastava pelata, mutta... Mutta kun avoimempi, ei ehkä sitä sairaalassa ole näin vähällä porukalla. Joo. Laitoin oman lempikentä. Mut siinä on se, että jos on useampi kenttä offeringi, niin sit se tulee niitten välillä randomisti. Mä en muista, mitkä täällä on mitäkin kenttiä, paitsi nää ihan perus. Niissä lukee. Ei ennakaan tätä Gashavina, kun me pelattiin sitä just. Mikä näistä on se, missä on niitä taloja ja pitkiä niitä vihreitä pensasaitoja ja... Strode, eli ne avaimet tai sitten toi sarjakuvat, Eat Piper. Et ne on, tai itse asiassa ne on pikkasen erilaiset, mutta
mutta tavallaan sama pohja. Se on outoja. Niin, tässä on enemmänkin näitä kenttiä kuin vain yksi sivu. Mä valehtelin, mä tien se pulaako. Miksi et ota self-care? Ja kuulosti liian hyvältä. Mä otin vähän tosen keskiverta vaihtaa. Mä nyt laitoin tommosen kentän tohon. Mikä lampkin lein? Joo. Katsotaan kuin käy. Mä koskaan välttämättä pelannut tätä. Moppi. Kaveri naureskelee tossa, kun mä kokeilin semmoista bussisimulaattoripeliä, joka on ihan siis täysin realistinen aitoon linja-autokuskin duunia, niin siinä on kaikenlaisia, niin olin siinä samassa chatissa ja kommentoin mitä kaikkea siinä pitää, kaikki mahdolliset vilkut pitää huomioida, ihmiset on tökeröitä, ne sotkee bussia ja sinne ovien väliin kiikkumaan tai sitten tulee. Se oli yhdessä kohtaa tosi suosittu. Aa, niin se on PC-lläkin ollut tosiaan. Tai en ole varma, mutta jonkinlaista nimeltä oli. Se oli joku tyyli Bus Simulator tai joku semmonen. Sitä yhdessä vaiheessa porukka pelasi aika paljon iteen siitä niin välittää. Sais nähdä, viittinkö mä koskaan striimata sitä, mutta ihan hauskaa vaihtelua. Bisnestä aina siinä tehdään. Ja... Mitäs muuten mietiskee, että mä nyt tässä on näin jälkilämmössä. Mä oon innostunut, että kun tulee toi, mikä se, Cyberpunk. Se vähän niinku kiinnostaa. Mulla on se itellä toivelistalla, mut se on sitten vasta ensi vuonna. Joo, mä katsoin, että se tulee tossa keväällä vissiin. Joo, itelläkin tulee kyllä ostettusta heti. Onneksi siellä on Death Stranding välissä, niin ehtii siinä. Joo, no Hadowe. Haddonfieldi nyt tuli sitten kumminkin. Sen verran Death Strandingista, että varmasti tulee julkaisupäivän striimi just sillä kielon lyömällä, kun se on sallittua. No, positiivista on, sulla jo Freddyä. Mä en ole koskaan kokeillut edes sitä, mutta mä vihaan sitä hahmona vastapuolella. Joo, kun on jotkut killerit, ne näkee heti tai tietää, mikä on vastassa niin sanotusti. Tää olisi helpompaa, kun tietäisi noista jotain noista tappajista, mutta kaikki on vaan isoja mörköjä, vaan mä en tee yhtään mitä kukaan tekee. Mä voin sanoa, että blinkki voi vetää... Ei näköjään seinien läpi. Vinkuheinä. Tää on erinomainen kenttä vinkuheinän. Noita korppeja, kun on täällä paikalla, sitten lähtee pakoon, kun niistä menee, niin onko noin jotta, että tappeja näkee tämän? Se voi huomata sen lintujen liikkeen. En näe ketään, mutta en näe generaattoreita. Mä vaan menen täällä jos. Ellu nurset ei kävele. Ei. En mä koskaan tätä blinkkiä käyttänyt muuta kuin siihen, että mä sieppaan Survivorit. Joo. Mutta mitä minä olen itse kuullut, niin konsolilla niin nursella pelaaminen on kuulemma tosi vaikeaa. Joo, mä oon kuitenkin saanut tällä ihan kohtuivia aikaa, mutta mä onnistuin blinkkaamaan itteni maan alle. Tossa oli nyt jotain bugia. Aika hyvä. Onneksi mä päädyin kuitenkin kellariin. Joo. Ja outo. Ilmeisesti mulla oli katse vähän että... vinossa. Joo. Et sen takia tää on hyvä nursekenttä, kun tässä kun on tosiaan näitä taloja, niin sä pystyt alhaalta blinkkaamaan suoraan yläkertaa. Niin se on tietysti, mutta mun mielestä alakerran
mutta että se on haastavaa. Mie en itse osaa pelaa Nursel ollenkaan. Ja sit tota, joskus itse sanonut omissa peleissä, että Nursa saa morittaa minut koska vaan, että se sen Ebonin mori on aika mielenkiintoinen. Kuumotti vähän, kun sanot, että menit kellariin blinkkasi, kun olin, se tuli se sydämen syke, mä olin kellarissa korjaamassa tätä generaattorit. Sieltä se viereen pamahtaa, mutta ei näkynyt onnut. Liian pitkä tää stunni, kun blinkkasi. Äsken näkyy jälkiä, mutta... Punainen laukku näkyy kauasti. Tekisit sä Joona jotain? Totuiset paikat, kun syke kuuluu äsken. Ei jotkut aikaiset, ei ihan äsken. Mä oikein päädyin. Niin siellä talon alakerras oleva generaattori on tehty, niinkö? Joo. Okei. Okay. Mä oon mitään hajuka, missä on yksi generaattori. On kyllä jännä, että mä en äänä kenet. En tiedä, onko se perkki vai ihan luontaisesti. Mä luulen, että se näkee ne luontaisesti. Mä kyllä ollut vähän häiritset mun aggregaattien korjausta. Jessus.
onpas tää nyt hankala kenttä. No mä en niinku toki hallita tätä kenttää. That was close. Oliko se vielä, että killerin vauhti niinku kasvaa sen mukaan, miten... Se on kuitenkin seuraa jälkiä. Näin mä oon käsittänyt. Mä en osaa sanoa tuohon mitään, mutta että tulee semmonen, kun jahtaa, niin tulee semmonen niin sanottu Bloodhound, joka tarkoittaa sitä, että saa pienen boostin. Samaa aikaa ikkunasta ulos. Oli vaan eri ikkuna. Niin se perkele meni ihan siellä. Helekari. Aha, no niin, löytyi ihan vahingossa. Mä niinku tuun itse siihen sun nenään eteen. Perkele, mä mokasin ton tilanteen. Se mitta sata anteeksi. Ujona pela, tekee mukaan generaattori. Mä en tiedä missä se on se generaattori. No mä aloitan tän taas uudestaan, mä pari kertaa käännyttään hipeilöimässä. Hämäystä vaan. Löysin vähän yhden generaattorin. Tuolla on pari mitä mä oon käynyt katsomassa, niin teitte edes hipaa sun niitä. Poliisiradio huutaa. Tuleeko siitä tappeelle merkki, kun aikoo avata oven? Ei tuu. Vasta kun aukeen. Joo, sitten kun on auki, niin kaikki tietää, että ovi on auki. Joo. Mutta tosiaan, että kun katsoo tätä oven avauskahvaa, niin kun siinä on noin kolme valoa, niin se tietää, että onko sitä käyty hipelöimässä. No okei. Okay. Tuleeko siinä skill checkia tossa? Ei tuu. Joo. No mihin helkkari haitaan mä jäin kiinni? Täällä on yksi ovi auki. Että kun tää piti karuilla tossa.
oli muuten ihan varma, että me emme maihin. Mutta ei tää vielä iskulla saa. Niin kuin mä pelkäsin, että sulla on noidi. Mä en tiedä mikä se on. Mut pari kertaa mulla oli hyötyä siitä, että mulla oli se tuplablinkki, eli mä pystyin blinkkaamaan vielä uudestaan sen jälkeen. Jos mä näin tästä vilauksen, niin mä puustasin ensin isolla blinkillä sinne päin ja sitten yritin osua teihin sillä jälkimmäisellä. Silleen se oli helpompaa. Joo. Sillä mä osuinkin pari kertaa. Insidious. Mä... Insidious. Mitä se meinaa? Insidious on semmonen, että kun sä oot paikallaan, niin sun terroradius häviää, plus että sitä punaista valoa ei näe. Et sanotaan, me tykätään semmosista kellaribubista, eli toi moottorisahamurhaaja, niin se ottaa kaverin kantoa, vie sen kellariin ja nurkkaan Insidiousella, ja sitten kun sitä ei näe eikä kuule, niin sitten kun menet ottaa kaveri alas, niin sitten se tulee sahankaan ja laittaa molemmat maihin. No sahan kanssa se kuulostaisi paremmalta, mutta ei mulla ollut mitään hajua. Mä otin vain toisen sen takia, että se oli very rare perk. Mut sieltä tuli nuru toki sano lul insidios nursa. Hänet on nähnyt. Tämmösten kaa mie joudun tää pelaamaan. Mä sun striimessä nähnyt joskus, joo. Luin nopeasti, että joo, jotain tämmöistä. Grimsrud, thank you for that. Joo, tervetuloa Grimsrudin messi. Huomenna Borderlands 3 sitten kello 21. Ja otetaan joskus uudestaan ja siihen mennessä nimiäkin laitan ton mun niin sanotun natin kuntoon, että ei ole tämmöisiä yhdistämisongelmia. Joo, ja älä anna periksi operaattorille. Mäkin väänsin kuukauden silloin aikoina niiden kanssa ennen kuin ne lupasivat. Korjata asia. Joo, kun se on jotenkin pitää tehdä, mutta että en uskalla sitä oikein tehdä, enkä minä ohjeista oikein saanut selvää, mutta se on mahdollista. Yes. Hei, mutta kiitos kaikille katsojille. Teitä oli mukavan paljon tänään. Niin. Se oli viimeinen peli nyt, niin se on tältä illalta. Pitää saada hyvä työunet urheilupäivällä, niin... Palataan asiaan vielä kolme striimiä tälle viikolla. Torstaina formulat viikonloppuna ja sitten jatketaan Horizonia ja huomenna sitten Borderlands. Yes. Mutta kiitoksia peleistä myös Joonalle ja Lauralle. Kiva olla yhteisessä striimissä tälle ensimmäistä kertaa. Kyllä, kiitoksia. Ei mitään. Otetaan toistakin. Moi moi. Kiva. Moro moro kaikille.